No niin, Toni, finaalipaikka. Joo, kyllä vaan. Oli aika pitkä päivä. Jos aloitetaan ihan alusta, niin jotenkin syntyi semmoinen vaikutelma, että pikkasen jännitti, kun jouduit TV-pöytään siinä alussa. Joo, mä huomasin itsekin, että mä niin olin aika paniikissa siinä ja mä en tiedä, mistä se johtui siinä. Jännitti kyllä, huomasin itsekin sen ja se vaikutti kyllä peliinkin sitten. Aika nihkeästi lähti käynti. Mä hävisin heti ekan potin, minkä pelasin. Oli vaikea alku. Sitten mä niillä vaiheilla päätin, että nyt okei, että kyllä mä olin päällä. Että ei mitään muuta tavoitetta kuin finaalipöytään kyllä, niin kuin finaalipöytä tulee. Ja siis se päivä itse asiassa. Joo. Tuntuu, että kun pelattiin sit lyhytkätistä aika pitkään tuossa, että siinä vaiheessa kun oli kaksi pöytää jäljellä, niin löysit kuitenkin hyviä paikkoja niin kuin tehdä ressuja riireissä. No joo, siinä totta kai kun meitä oli sitten 6 oli meidän pöydässä, siis välillä oli 5 sitten, niin totta kai siinä voi puskea helpommin, tietää ketkä kaverit siinä avaa paljon käsiä, niin voi puskea aika paljon niin kuin laajemaan rentsillä ja muuta. Ja oli siis muutaman kerran ihan kättäkin niin kuin, ja silleen, että kyllä. Kunkkuja ilmeisesti. Oli itse asiassa, kunkut oli ainakin. Mitäs vastaan oli? AJ:tä vastaan vai? Oli joo, ja sitten oli ilmeisesti semmoinen jako, missä niitä ei tarvinnut näyttää, kun tää niin, Jenssi alas kippa. Ja Jens kippasi takaa jätkät, sanoi. Joo, se on sitten, oli hyvä, siinä eka kaveri avasi ja mä sitten pistin tripettiin Kallella ja Jens oli takana jätkien kanssa. Siinä olisi ollut hyvä ottaa pelkkä maksu niillä Kallella, niin olisi ollut Jenssiltä varmaan stackin pois. Tai siis niin, tuplat Jenssiltä, niin, mutta en mä tiedä sitten. Hyvä kipiän sittenkin siinä. Joo. Tauasi mut koti kysellä, että mitä mulla oli siinä, että oliko se huono kitti, mutta en mä viittinyt sit kertoa sitä siinä tietenkään turnaksen aikana, että jälkeenpäin sitten kerran vastaan, että oli Kalle. Semmoinen asia, mistä tuossa nyt on jonkun verran keskusteltu, niin onko sulla joku mielipide siihen Jensin viimeiseen käteen, se jätkät vastaan Kalle tilanne? Ei. Kyllä Jensi tietää, mitä tekee. Mä luulen, että Jensi on parempi itse kommentoida. Aivan, ja kyllä mä oon aika pitkälle samaa mieltä, että se, joka tekee pelaa omilla rahoillaan ja tekee ne ratkaisut, niin ne tuntuu sillä hetkellä oikealta ja sillä siis. Sitten pikkasen onnekkaasti pudotit tämän USA:n simppanin. Sulla oli rouva 9 ja hänellä oli jätkät, mutta siihen napsahti sitten. Joo, siihen napsahti tänään niin kuin ei voi tuuri kyllä väittää. Riverit oli suosiollisia tänään ja en ikinä valita kyllä varmaan joku vihua tai musta ohjo Riverillä. Että kyllä nyt tänään napsus niin hienosti. Ja en mä tiedä, mun mielestä rouva 9 suitteri. Mun mielestä on ihan puskukäsi siinä ja siellä nyt sattuu olla käsiperässä. Niillä hän tietenkin koppaa saa sillä homma. Ei se ihan perusjuttu ja sattuu sumaan näistä. Finaalipöydässä, tai tuossa kun mentiin yhteen pöytään, niin otit hyvin rauhallisesti sitten ja tarkasti. Yhden kerran meni tooliin, saako kysyä mitä oli? No mulla oli A6 siinä. Mä ajattelin, että mulla oli 15 pp:tä, että en mä sitä tiedä kippaa. Ja no koolaa tässä ehkä olisi voinut, mutta jopa se reissä niin paremmin sitä suuran kaiket ja anta kaveri tarkos siinä. Ja niin, eipä siinä mitään. No huomiseen pääset nyt kuitenkin silleen hyvästä asemasta, että se taitaa olla peräti 3 pienempää stakkia. Mä en itse asiassa niin nyt yhtään kuulla, että joo, jotain varmaan sellaista. Kyllä vaan. Miten se vaikuttaa niin sun ajatteluun siitä, mitä huomenna pitää tehdä? En mä ehtinyt yhtä miettiä vielä, että mä oon niin kuin vaan nyt tosi tyytyväinen, että pääsin finaalipöytään. Ja nyt on tässä iltaiset aika miettiä, mitä huomenna keksiä. Tosi tyytyväinen on kyllä. Niin, pitää ollakin. Ei siellä nyt niin montaa suomalaista vielä ole. Liikaa ainakaan vielä, mun mielestä on näin. Niinpä. Meskoolla ollaan tässä minulla ja tuuria huomiseen. Jes, kiitoksia.